Viime viikolla kansanedustaja Päivi Räsänen vapautettiin kaikista häntä kohtaan nostetuista rikossyytteistä. Syytteitä oli 3 kappaletta ja jokaisessa rikosnimikkeenä kiihottaminen kansanryhmää vastaan. Tämä Räsäsen oikeustapaus olisi kaikkinensa vedet silmissä lattialla hohoteltava farssi, ellei se olisi pelottavaa näyttöä siitä, millaiseen viranomaiskoneiston ajojahtiin kansalainen saattaa täällä Suomessa joutua. Tyypillisestihän rikosprosessi toimii niin, että kun jostakin teosta tehdään rikosilmoitus, poliisi suorittaa ihan aluksi niin sanotun esiselvityksen. Esiselvityksen aikana poliisi päättää, onko syytä epäillä rikosta. Jos on syytä epäillä rikosta, poliisi aloittaa esitutkinnan. Esitutkinnan aikana kerätään todistusaineistoa, joka lopulta toimitetaan syyttäjälle. Syyttäjä edelleen päättää, syyttääkö vai jättääkö syyttämättä. Mikäli syyttäjä päättää syyttää, seuraa oikeudenkäynti. Mutta jos poliisi jo esiselvitysvaiheessa tulee siihen lopputulokseen, että ei ole syytä epäillä rikosta, homma yleensä tyssää siihen pisteeseen. Räsäsen tapauksessa poliisi tuli 2 teon osalta esiselvitysvaiheessa siihen lopputulokseen, että ei ole syytä epäillä rikosta. Normaalisti Räsänen olisi siis ollut oikeudessa vastaamassa korkeintaan 1 syytteeseen. Nyt kävi kuitenkin toisin. Nimittäin valtakunnan syyttäjä määräsi esitutkinnan käyntiin myös niistä 2 teosta, joissa poliisi ei alun perin nähnyt syytä epäillä rikosta. Se on erittäin harvinaista, mutta syyttäjällä on siihen mahdollisuus. Ilmeisesti syyttäjä ajatteli, että poliisi ei syystä tai toisesta tiedä, mikä kaikki Suomessa on rikollista. Niinpä rikosprosessi sitten jatkoi kulkuaan ja poliisi suoritti esitutkinnan. Räsäsen kertomuksen perusteella se oli hulvatonta kuultavaa. Räsänen muun muassa istui omien puheidensa mukaan tuntikausia Pasilan poliisilaitoksella Raamattu pöydällä selvittämässä sitä, mitä tarkoittaa synti. Jopa poliiseita kuulemma huvitti. Lopulta sitten seurasi oikeudenkäynti, jossa absurdit mittasuhteet kasvoivat. Yle uutisoi, että syyttäjä pani Päivi Räsäsen suuhun sanoja, joita tämä ei ollut sanonut. Rikosoikeuden professori Matti Tolvanen kommentoi tätä tapahtunutta verkkouutisille näin. On aika harvinaista, että tuomioistuin toteaa, että tämä mitä on syytetty, ei vastaa sitä, mitä joku on lausunut. Siinä mielessä ei tämä mitenkään hyvä asia ole. Myöhemmin syyttäjä selitti tätä asiaa Helsingin Sanomien haastattelussa. Syyttäjän mukaan syytteessä kerrotaan ensin se, mitä Räsänen oli tosiasiallisesti sanonut, ja sen jälkeen se, miten Räsäsen sanomisia tulee objektiivisesti tulkita. Vaikka ero on lähinnä semanttinen, niin tarkalleen ottaen on hiukan harhaanjohtavaa sanoa, että syyttäjä olisi pannut Räsäsen suuhun sanoja. Ennemminkin syyttäjä pani Räsäsen päähän ajatuksia. Syyttäjä nimittäin pyrki osoittamaan oikeudenkäynnissä, että vaikka Räsänen ei sanonut A, hän tarkoitti A. Ei siis ihme, että poliisi ei alun perin nähnyt syytä epäillä rikosta. Poliisi nimittäin tuskin ymmärsi epäillä Räsästä siitä, mitä syyttäjä keksi hänen myöhemmin tarkoittaneen. Taistelee myös rajusti useimpien oikeustajua vastaan, että jos rikoksen tunnusmerkistö ei täyty sen perusteella, mitä tosiasiallisesti on tehty, se täytyy kenties sen perusteella, mitä onnistutaan uskottelemaan teon tarkoitukseksi. Toki useimmissa rikoksissa on vähän samantapainen jännite. Syyttäjä voisi esimerkiksi rahanpesua koskevassa rikoksessa todeta, että A peitteli kuitteja, koska pyrki lavastamaan B:n syylliseksi. Tässäkin tapauksessa syyttäjä ikään kuin keksii A:n tarkoituksen. Tuomari sitten voi arvioida ja todeta, että jaahas, ei tällaisen tueksi ole mitään näyttöä, vähän samaan tapaan kuin se totesi nyt Räsäsen tapauksessa, että ei ole näyttöä kiihotusrikoksesta. Kyse onkin lopulta siitä, kuinka mielikuvituksellisiksi syytetyn aikomuksia voidaan paisutella ennen kuin se on tarkoitushakuista vääristelyä.
Räsäsen tapauksessa poliisi ei 2-3 teosta nähnyt alun perinkään syytä epäillä rikosta, ja käräjäoikeus vapautti Räsäsen kaikista syytteistä. Syyttäjä on siis yhtä syytettä lukuun ottamatta alusta lähtien ollut ja on edelleen ainoa taho koko rikosprosessissa, jonka mielestä Räsänen on syyllistynyt rikoksiin. Ja sekin edellyttää sitä, että syyttäjä muovaa Räsäsen sanoista täysin omanlaisensa uniikin tulkintansa. Syyttäjä on ilmoittanut, että se vienee jutun hovioikeuteen. Ehkä sieltä lopulta löytyy joku, jonka mielestä syyttäjän objektiivinen tulkinta on oikein.